toi mörkö oli niin paha, jouduttiin läkkiriisuun ja tollain. Ja sitten näissä heteroasioissa hyökkäyksissä, niin ei se niissäkään ottanut kantaa sillain voimakkaasti. Mutta kun ei ollut uhkaa, niin pimeässä se sitten meni suht koht mukavasti, eli siitä se hankki sen pienentää. Terävyys, miten aggressiivisesti se käyttäytyy, kun sitä uhataan, erikoiskoe on toi seinä. Se on pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäys. Kyllä se mulle siellä vähän murisi. Mutta sitten tuli lähemmäksi, niin se lakkas murisemasta ja rauhoittui, kun silittelee ja kovasti tuli äitin perään mieleen. Puolustushalu oli samaten pieni. Ihan pienesti se tuossa Pekan vierellä vähän murahteli sieltä äitin tykö. Toihan on taas koulutusjuttu tuo puolustushalu. Ei puolustushalu, vaan puolustuskyky. Se on taas sitten eri asia. Sitä voidaan kouluttamalla lisätä. Taistelutahto, lihasten leukoiden käyttö. No se sai vähän starttipilottia, niin se on kohtuullinen. Hermoton plus yksi ja rauhaton. Näkyy kuinka se tuossa rassaantui sitten seinässä ja erityisesti jäämerellä. Temperamentti on vilkas, ihan paras mahdollinen. Kovuus hieman pehmeä, vähän muistellaan epämiellyttäviä asioita, mutta ei se niin kauheasti tuolla kulmallakaan ollut, vaikka se pelästyi aika pirusti, tuli sieltä ihan komeasti. Hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin ja laukauskokematon se ensimmäinen hätkähdys siitä oli. Tulee siihen, mutta sehän on plussalla. Ja loppupisteet on 140. No hei, mulle taas.